Moro, nyt jatketaan taas tätä ahtimen vian selvittelyä, eli minulla olisi nyt toinen moottoriohjausboksi, mitä kokeillaan tänne vaihtaa, eli lähdetään nyt tästä akunkenkä irti. Sitten riuhdotaan auki tuo kansi tuosta. Muuta kuin liittimet irti täältä. Eli nämä lähti nyt yhdessä nämä. Tässä on moottoriohjausboksi ja tämä toinen nyt sitten onkaan. Ja sitten muuta kuin sepittämään. Tässä nämä purkit nyt on. Ja nyt kirjoitin tuonne uuteen U ja vanhaan V, ettei nää mene sekaisin. Tän uuden jo ehdin avaamaankin täältä. Eli näissä on nyt sama tuo Mersun varaosa numero 02854579332. Ja samaten tuo Bossin numero tässä. Sitten on tuo rautaversio, hardware-versio on sama 3937. Sitten tämä ohjelmisto. Tässä uudessa on 99M09 ja vanhassa on 99M11. En tiedä, tuleeko tästä nyt jotain ongelmia. Ja myyjän mukaan tämä uusi purkki on vielä A-Mersusta otettu. Ja ei minun ymmärtääkseni tätä mallia pitäisi A-ssa edes olla. Ja tarkemmin sanottuna A-Mersu 1,7 eli se diiseli. Mutta ostin kumminkin, kun tämä ei maksanut paljon mitään. Kokeillaan mitä tapahtuu. No tässä on nyt nämä uuden purkin sisuskalut, eli moottoriohjausboksi ei suoraan toimi toisesta autosta vaihdettuna, mutta vaihdetaan tuo ajoestolaitteen EEPROM-piiri vanhasta boksista uuteen, niin sitten se pitäisi toimia. Eli se piiri on nyt tässä keskellä tämä. Ei tarkenna noin lähelle. Tämä motora on 4E28B. Tämä on melko ikäväksi tehty irrottaa, koska näissä muissa piireissä menee nuo jalat tuollain sivuille päin. Ne on niinku pintaliitospiirejä, mutta tämä E-prommi, tämä näyttää siltä, että on tarkoitettu kantaa kytkettäväksi. Sitten se on kumminkin ilman kantaa laitettu tuonne ja juotettu kiinni. Eli ne on ne tinapisteet tuolla melkein niinku reunojen alla. Hankalampi purkaa kuin tuolla muut pintaliitospiirit, mutta kokeillaan nyt miten käy. Päästelläpäs ensin tämä moottoriohjausboksi irti tästä kiinnityssysteemistä. Niin tämä meinaa, tämä hylsi sinne mahtuu.
Sieltä paljastuu samannäköinen pyörilevy kuin tuolla, no pyöriksi tämän varmaan osa laitteessa. Samalta näyttää. Semmoinen se nyt sitten on. Ei tällä äkkiä katsoa ainakaan enää mitään palaneen näköisiä kohtia. Kokeillaanpas nyt vaikka tällaista systeemiä, että lämmitetään ja yritetään neulalla heiluttaa tätä. Nousisiko sieltä koipi ylös? Ei se mahu sinne väliin. Ai. Joo, täytyy ne ottaa tuo kondensaattori pois tuosta, se sulaa kumminkin. Noin ikkäästi. Katkesko sitä koipikin? Ei kun meni vinoon. Niin nyt on tilaa riehua, eikä hajoa tuo konkka. Noin. Siinä meillä on yksi kappale E-prommi. Katsotaanpas kuinka pahalta näyttää. No ei tää itse asiassa pahemmin kärventynyt. Sitten pitäisi tehdä toiselle sama temppu. Sen verran lempisi, että tuo tarrastakin alkoi jo palaamaan paperit pois, mutta siinä ne nyt on. Raapustin kyllä näihin, että niin kuin uusia vei niin kuin vanhaa, ettei ne mene sekaisin.
Katsotaan mitä nyt käy. Raivasin tilaa ja laitoin tähän ison tinamöykyn ja nyt taas tinaa imurilla. Nyt alkaa näyttää hyvältä taas. Noin, nyt tulisi kaikki juotettu. Sitten vaan huolellinen tarkastus, ettei täällä ole mitään oikosulkuja. Näyttäisi olevan ok. Taitaa olla tämäkin. No nyt ei mennä taipuutta. Ja neljäs sivu. Tässä vielä kävi, että ei ollut ihan suorassa linjassa. Nämä on hieman vinossa nämä tinapistet. Eiköhän nämä ole kaikki kunnossa. Sitten vaan tyrkätään paikalle, että onko tämä nyt kide vai mikä tämä on. Minkä otin tuolta pois tieltä. Eli nyt pitäisi juotoshomma olla valmis ja sitten vaan kasa ja savutestit. Kun purkit paikalle. Tätä kuten akupiuha. Totuuden hetki. Mitä käy, kun kääntää virta avaimesta?